Hei, onko sulla kropassa jumeja tai kipuja? Onko joskus selkä jäykkänä tai niska kireellä? Entä joskus vaikeaa saada unta tai herääkö yöllä neljän maissa ja kestää ihan turhan pitkään saada unen päästä kiinni? Jos on, niin et sä et todellakaan ole yksi. 80% suomalaisista kärsii kivusta ja jumeista, tuki- ja liikuntaelinsairauksista. Kasvava määrä on myös nämä uniongelmat. Mä oon Jukka Harju, mä olin yksi näistä. Mä kerron sulle, missä tilassa mun keho oli ja mitä mulle tapahtui. Mulla oli selkä jumis, niskat ja hartiat kipeänä ja harvoin nukuin kokonaista yötä hyvin. Mä oon treenannut paljon ja kovaa 14-vuotiaasta saakka, mä oon ollut säännöllinen ja tehnyt myös tunnollisesti 10 minuuttia crossaria ja ne 5 sekunnin staattiset venytykset ennen jokaista treeniä, ja mä sainkin tuloksia salilla. Tässä on muun muassa Jukka 26 vuotta, 235 kiloa tangossa, tästä on 10 vuotta aikaa, eli mä haluan prassailla, mutta haluan näyttää, että mä tiedän, mitä on kova treeni. Mä olin vahva, mutta mun selkä oli niin jumissa, että 40 minuutin automatkalla mun piti pysähtyä ja nousta autosta, koska selkää särki niin paljon. Lisäksi mä olin tosi väsynyt, käytännössä koko ajan. Kulminaatiopiste oli se, kun mun selkä hajosi välilevän pullostuman muodossa. Toivottavasti sun asiat ei ole näin huonosti, tai vaikka olis, mulla on sulle yksi juttu, joka muutti mun elämän. Yleensähän sanotaan, että iän kanssa sitä sitten jäykistyy lisää, mutta tässä mä oon 8 vuotta ton maastavetosetin jälkeen. Mä oon Nordic Fitness Expossa kertomassa kehohuollon tuloksista 34-vuotiaana. Mä en ihan vielä pääse spakaatiin kokonaan, mutta tää kalvotyöskentely on aiheuttanut tämän, että ne on muuttunut enemmän kumiukkomaiseksi. Ei oo venähdyksiä ja revähdyksiä enää. Ja tietysti joskus kysytään, että niin, mutta sä vaan venyttelet, ettei siitä mitään tuu, tai niinku muuten tuu. Mutta edelleen mä vedän nykyään ilman vyötä ja huomaat ilman kenkiä, ilman remmejä, molemmat rystyset eteenpäin 155 kiloa maasta. Mitä mä oon tehnyt? Mä oon tehnyt Natural Bootcampin. Mikä on Natural Bootcampi? Kun mun selkä hajosi, niin mä halusin kuntouttaa sen, eikä mulle riittänyt, että kunhan mä pystyn kävelemään ja olen terve, vaan mä halusin edelleen urheilla, olla energinen ja paremmassa kunnossa kuin ennen. Mä kahlasin läpi hoitoja, muun muassa fysioterapiaa, osteopatiaa ja lisäksi mä opiskelin liiketerapiaa ja liikekontrollia sekä uusimman tiedon faskiasta ja autonomisesta hermostosta ja myös ravinnosta. Mä yritin oppia kaiken mahdollisen niistä kaikista. Mä yhdistin näihin vielä pilatesta, kamppailu-urheilua ja perinteistä voimistelua ja tästä syntyi systeemi, joka ei pelkästään korjaa kehoa, vaan kehittää sitä. Ja se näkyy tuloksissa, kuten esim. Toi pomppuspakaati ja tällä pullistuman kanssa ilmavyötä maastavedot. Nämä nyt ei ole semmoisia tavoitteita, ei sun tarvitse tämmöisiin päästä, mutta haluan näyttää, että tämä oikeasti toimii. Enkä mä ole ainut. Asiakkaiden kokemuksia luettavissa meidän sivuilta ja Facebookista kymmeniä ja kymmeniä. Mitä tämä käytännössä eroaa, tämä Natural Bootcamp? Mä kärjistän 2 eri tapaa. Yksi tapa on se, että esimerkiksi vatsaa tai olkapäätä tai lonkkaa, mitä tahansa, niin tehdataan hyvin hitaasti ja tarkasti aktivoiden syviä lihaksia, tukilihaksia, keskittyen poikittaiseen vatsalihakseen lantion pohjaa, vältetään pinnallista lihasten yliaktivoitumista ja tehdään suuri osa harjoittajista selinmakulta. Hyvin erilainen tapa on esimerkiksi crossfitissä tehdä halorokkia, aktivoidaan suorat vatsalihakset, painetaan selkää pyöreäksi, tehdään tosi tiukkaa sarjaa ja voidaan tehdä paitsi selältään myös roikkue. Kumpi näistä on parempi? Ei kumpikaan, nämä on vain erilaisia tapoja. Natural Bootcamp tekee niitä molempia, koska mä oon opettanut monia urheilijoita aktivoimaan syviä lihaksia pilates-tyylisillä harjoitteilla, koska heillä on pinnassa voimaa, mutta syvällä ei. Ja mä olin itse asiassa just tämmönen, siksi mä sen pullistumani sai. Mutta mä oon opettanut myös monille pinnallisten lihasten aktivoimista. Eli jos on treenattu pelkästään pilates-tyylistä harjoittelua, niin mä oon opettamaan niitä, että pystytään punnertamaan, kyykkäämään, juoksemaan, heilutteleen kahvakuulaa ja muuta sellaista. Eli Natural Bootcamp ei ole vaan yksi laji, se on monta lajeja. Ja tämä sama idea me käytetään siis treenissä olkapäälle, rangalle, lonkalle, koko keholle. Me tehdään kehosta liikkuva, rento ja energinen. Me opitaan kyykkään, punnertaan, taivutteleen kaikkiin suuntiin äärimmäisen helposti ja monipuolisesti.